Okei, tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään pelataan Roblox Playtvalia. Olen huomannut, että te tykkäätte tästä. Tykkäätte näköjään tästä. Playtval-videoista, joten tehdään niitä lisää. Ja tilatkaa. Oikeesti. Please. Koska muuten koskaan ei tule sitä tunnistriimiä. Ei koskaan. Joten kertokaa kavereille tästä kanavasta ja kertokaa kavereille. Kertokaa iskälle ja äitille, hetken sumaa. Kertokaa kaikille. Kertokaa suoraan sanottuna kaikille, ketkä haluatte. Mutta katsokaa tässä, kun te menette tähän, te lähdette leijuu. Ai tää oli tämmönen tietynlainen peli. Mennäänkö me 2 tiimiä vai Classic voitte helposti. Onpa tuolla mikä toi päässä oli? Ei oo mitään korkeita paikkoja, johon vois mennä. Palehtoilla vielä kertaakaan mua. Painoin. Vielä painoin. Se tunna vielä. Oi. Jaha sama. No kiinni. Näin ottaa aina. Kiitos. Kohta tulee kuitenkin uusi. Subat, please. Pitäisikö yhtään? Eikö tää ymmärrä sanaa? Finland. Onko täällä Finland? Ai että tämmöstä peliä. Ei mitään. Noniin. Onko täällä enemmän nyt? Okei, punaisia on. Sinisiä on enemmän. Oli siinä. Vähän koinei silleen niin kuin
Siellä on toinen silmäkin. Okei, tää alkaa olla vähän creepy. Painoin! Punainen voitti. Sad story. Okei, 2 team taitaa voittaa. Mä haluaisin uuden abilityn. Mä haluaisin ton. Tai tän. Nyt täytyy vähän säästää. Okei, mennäänpäs ton päälle. Oho, no eipäs mennäkään. Tää yksi häkkää tää. Juu. Ja tilatkaa oikeesti, koska muuten ei tuu tunnin striimiin. Tunnin striimi, se olisi ihan kiva. Nyt bugee. Vähän bugi. Mut. No jää. Mitä siinä? Voitti spämmi. Sekin pelaa varmaan jollain ei kun jollain tietokoneella ja mä täällä vaan pelaan tabletilla. Hei, mä haluan mennä kiusaa tätä yhtä täällä. Lähtee. Stand home. Helppo voitto. GG. Sick. Okei, tähänkin täytyy jossain vaiheessa säästää rahaa. Tukatkoini. Mistä on premiumi? Mäkin on premiumi. Okei, no niin, tsekataan kuinka paljon premiumeita täällä on. Onko Senkka? Kolme pelkästään kolme. Eli tulee muu jo. Yritti. Aha, ei, että niinku oikeesti yritti vielä. Pitäisikö vaan mennä tonne väliin ja sit painaa. Sitten happy, kun me kuollaan. Okei, noin. Täytyy olla valmiina. Mä haluan olla tossa nyt. Mä siirryn tähän. Mä arvasin. Miten tänne pohjassa loppuu? Sanonpahan vaan se ei ole mahdollista. Tää bugaa oikeesti ihan liikaa nyt. Happy Halloween on tää yhden tyypin usernimi. Ei oo totta. Happy Halloween usernimi. Okei, sit kun... Okei, joo. Mitenköhän me pelattais siinä tunnistriimissä, koska me saadaan tarpeeksi tilaa. Hyvä kysymys, koska minä en ainakaan tiedä. Mä menen tän viereen, niin sit mä pystyn tappamaan sen.
Mä menen tähän. Mä menen tähän. Mä menen tähän. Häh? Yritin vielä. Mä tapoin sen. Hei, tapoin kuitenkin se vähän pihalla oleva tyyppi. Okei, freeze tai ei koskaan tiedä hyvää. Okei. Tää nyt bugaa taas. Mä painoin. Te näitte itse, kun mä painoin siitä. Ihan semmoinen. Eiköhän tarvitse odottaa kertaa tässä. Hei hei.